Noin. Noniin. Noniin. Hyvä. Se on nätti. Tippakka. Ja ravisti. Niin, että koira ei tulla hinnassa ja Marino olisi vapaana meidän omassa pihassa. Omistaja huutaa siellä 5 metrin päästä. Tulepa tänne. Ei se koskaan ole noin tehnyt. Se on. Jole. Hei. Seiso. Noin. Hyvä. Sitten sä voit toistaa sen käskyn, että se pysyy Seiso. siinä rinnalla. Seis. Tosi hyvä. Okei, nyt vastakkain tehdessä niin mennä kyljelle puolikuun muodollisesti. Kokeillaan. Näin. Eli sä oot siinä edessä ensin ja sitten menet sinne vasemmalle. Seiso. Heti vilkaisen silmiin, niin se voidaan tavoitteessa niin omatoiminen konfliin. Joo. Niin sitä harjoittelee tosissaan istuvilteen. Ja menet itse sinne ihan kyykkyyn, että säkin oot mahdollisimman alhaalla, että sinne ei tarvitse niin ylös katsella. Se on palkitsemismatka sitten taas lyhyt. Ja sitten taas tosi nopea palkkaus heti, kun se vilkaisee, että sä oot kyllä tosi sukkela. Just hyvä. Se voi itse asiassa olla vaikka niinku ihan vaan siinä koko ajan. Joo. Koira ei saa vaihtaa sitä asentoa. Noin, hyvä. Sitten sun kannattaa tehdä vedet pois. Ja seisoo tänne hetkeksi. Ja sitten sä menet sen luokse, kun palkkaat sen. Ja sitten palkkaat se aina silleen, että anna se sinne etujalkojen väliin sinne kuonolle se palkkajuus. Ja sitten sä voit toistaa sen pysymiskäskyn. Eli niin sanotusti välipalkkaat sitä, niin saat sitä kokonaiskestoa lisättyä sitä tosi tehokkaasti. No niin, vaikea kohta. Tässä on selkeästi jotain, mutta nyt vaan odotetaan, että se kerrankin ottaisi kontaktiin, niin voidaan tuossa laittaa paikkaan.